Kiitos ja hyvää aamupäivää, hyvät kuulijat. Ja nyt siirrymme sellaiseen teemaan, jossa tarkastellaan kansainvälistymisen tasa-arvoa. Sikäli kylläkin näen, että tälläkin teemalla on edellisen puhujan nostamiin megatrendeihin aika suuri yhteys. Nämä megatrendit, jotka tuossa edellisessä puheenvuorossa myös vilahtelivat, niin ovat sellaisia, joissa ei tunneta rajoja. Ja siinä mielessä tämä kansainvälisyys ja sen tarkastelu liittyy myös tähän edelliseen puheenvuoroon. Mun esitykseni pohjautuu erityisesti nyt siihen, että kuinka Simon johdolla oppilaitosten ja yhteistyökumppaneiden kanssa on tämän teeman parissa viime aikoina työskennelty. Ja tuossa mun esityskalvossa näkyy myös tuo Erasmus Plus-logo, ja se kertoo sitten siitä, että tätä työtä on tehty Euroopan unionin rahoituksella. Ja esitykseni rakentuu suurin piirtein tällä tavalla, että haen vastauksia siihen, että mistä puhutaan, kun puhutaan kansainvälisyyden tasa-arvosta, mitä on tehty kansainvälisyyden tasa-arvon tiimoilta aiemmin ja nyt, mitä on saatu selville, miten edetään ja mistä voi saada lisää tietoa ja hyödyllistä materiaalia. Osin aika käytännönläheinenkin puheenvuoro tiedossa. Kun kansainvälisyydestä puhutaan, niin lähtökohtana näille pohdinnoille voi ajatella, että tässä on kyse ilmiöstä, joka vielä joku aika sitten kosketti aika harvoja, mutta tänä päivänä oppilaitoksissa koskettaa jo hyvinkin monia. Ja ehkä semmoista lähtökohtaa voi myös pitää ottaen huomioon nämä megatrendit, että se osaaminen, virikkeet, verkostot, vertailevat näkökulmat, joita kansainvälistymisen kautta voidaan saada, ovat tarpeen, jotta pärjätään nykymaailmassa. Katsoi sitä asiaa sitten yksilön, oppilaitoksen, yhteiskunnan, yritysten tai työnantajien näkökulmasta. Eli kun puhutaan kansainvälistymisestä, niin itse asiassa voidaan puhua paljonkin laajemmasta asiasta kuin pelkästään kielitaidon ja kulttuurien välisen osaamisen lisäämisestä. Meillä on ollut myös melkoisen suuri hanke tässä viime vuosina, jossa yhdessä Demos Helsingin kanssa yritimme tuoda esiin niitä näkökulmia, jotka liittyvät just tähän kansainväliseen osaamiseen ja ehkä siitä näkökulmasta erityisesti, että mitä työnantajat kaipaavat, minkälaista osaamista ja miten se liittyy tähän kansainväliseen kokemukseen. Ja voidaan sanoa, että joustavuus, ongelmanratkaisutaidot ja sitkeys tulivat tässä vahvasti osiin. Ja tämä selvitys ja kokonaisuus kulkee siis nimellä piilotettu osaaminen, osalle teistä varmasti hyvinkin tuttu. Mutta tämän kilpailukyvyn edistämisen ohella luonnollisesti kansainvälistymiseltä tai kansainvälisellä osaamisella on laajempi kulttuurinen merkitys, ja se liittyy monikulttuurisuuteen, kansalaistaitoihin, ehkä sivistykseen yleensä ja siihen, että osaamme nähdä itsemme osana maailmaa, ymmärtää muita kulttuureja, tapoja ja uskomuksia. Ja lisäksi tässä koulutuskentässä niin kansainvälistyminen on myös keskeinen koulutuksen laatutekijä. Vaikkapa korkeakoulutuksessa ei voi ajatella, on mahdotonta ajatella laadukasta korkeakoulutusta ilman kansainvälistä ulottuvuutta ja kansainvälisiä verkostoja. Ja tässä kun lähdetään nyt sitten tätä kansainvälisyyden tasa-arvoa tarkastelemaan, niin lähtökohtana tämmöinen aika selvä tai yksinkertainenkin näkemys, että tasa-arvoiset mahdollisuudet kansainvälistyä on kaikilla tai pitäisi olla sukupuolesta, sosioekonomisesta taustasta, erityisryhmään kuulumisesta, etnisestä taustasta tai asuinpaikasta riippumatta. Ja tätähän on perinteisesti katsottu
esimerkiksi näiden muuttujien kautta. Sukupuoli, tämä sosioekonominen tausta, sitten maantieteellinen ulottuvuus ja tämä erityistukea tarvitsevien ryhmät. Ja mitä näistä nyt sitten tiedetään? Tilastoja kun tarkastellaan, niin tiedetään, että naiset ovat yliedustettuina ainakin mitä tulee liikkuvuuteen, ja tämä pätee kaikilla koulutusasteilla. Korkeakouluopiskelijoiden osalta on myös selvityksiä, joista tiedetään, että sosioekonomisesta taustasta tulevat tai alemmasta sosioekonomisesta taustasta tulevat, niin lähtee esimerkiksi vaihtoihin harvemmin kuin muut opiskelijat. Jos katsotaan sitten tätä maantieteellistä ulottuvuutta, niin siinä tämä kuva meillä Suomessa on sellainen, että ammatillisessa koulutuksessa Etelä-Suomesta lähdetään aktiivisemmin ja esimerkiksi Lapista lähdetään sitten vähiten. Korkeakouluissa tilanne on vähän samankaltainen. Etelä-Suomesta ollaan aktiivisempia, Itä- ja Pohjois-Suomessa taas passiivisempia. Mutta tietysti tässä on erilaisia syitäkin, että tässä on asia on niin kuin monisyinen, että esimerkiksi jos nyt ajatellaan vaikkapa, otetaan esimerkki sieltä korkeakoulupuolelta Itä-Suomen yliopistoa, jossa on sellaiset tieteenalat edustettuna, että esimerkiksi Kuopiossa terveystieteet, luonnontieteet painottuu, jossa sitä liikkuvuutta tapahtuu sitten usein ehkä vasta siellä jatko-opintojen vaiheessa lähdetään tekemään väitöskirjaa ulkomailla ja se sitten näissä perustilastoissa ehkä ihan niin hyvin näy. Mutta kuitenkin yleistrendi tämä, että Etelä-Suomessa ollaan aktiivisempia. Erityisryhmien liikkuvuudesta meillä ei ole tarkkaa tilastotietoa. Me voidaan katsoa kuitenkin erilaisten tukiohjelmien kautta erityistukea saaneita. Meillä Simossa esimerkiksi on tarjolla liikkuvuusohjelmissa liikkuville esteettömyystukea, ja tällaista tukea saaneiden määrät on kuitenkin aika pieniä, eli siitä voisi päätellä, että tässä olisi vielä tehtävää. Ne määrät on sen verran pieniä. Maahanmuuttajista ei myöskään ole kunnon tilastotietoja. Tiedetään, että he kouluttautuu yleensä vähemmän, ja sama koskee havaintojen mukaan myös sitten kyllä tätä kansainvälistymistä. Sitten tämä ilmiö kansainvälistymisen kasautumisesta eri koulutusasteilla, niin siitäkään ei ole saatavissa kattavaa tietoa, kun pitäisi tutkia, miten henkilöt menee yli näiden koulutusasteen ja koulutusuran osalta. Mutta meidän käytännössä olevien havaintojen pohjalta kyllä voi sanoa, että tuntuu siltä, että kansainvälistyminen kasaantuu jossakin määrin samoille oppilaille koulutusasteelta toiselle. Eli siis samat aktiiviset käyttää näitä mahdollisuuksia eri asteilla. Ja tässä voi sitten tietysti miettiä, mitä voisi tehdä, jotta laajempi joukko pääsisi tämän kansainvälistymisen pariin. Ja kotikansainvälistymisen tai lähikansainvälistymisen mahdollisuudet on tietysti yksi, mutta siitäkin on vähän viitteitä, että niihinkin mahdollisuuksiin ei tartuta ihan tasaisesti. No sitten mahdollisuuksien tasa-arvo tai tulosten tasa-arvo. Asiaa voi lähestyä myös tutkimalla tai perehtymällä näihin. Ja tässä esimerkiksi, jos ajatellaan esimerkkinä korkeakoulujen vaihto-opiskelua, niin nykyään korkeakouluissa on vaihto-opiskelupaikkoja saatavilla kyllä aikamoisen hyvin. Eli määrä on niin iso, että periaatteessa kaikki halukkaat voisivat lähteä vaihtoon, eli niitä mahdollisuuksia on. Tosin kuitenkin tietysti vähän on eroja eri oppilaitosten välillä. Ja sitten myös ihan, se ei ole tietysti se tarjonta ihan samaa kaikille. Mutta sitten kun katsotaan sitä, että mitä todella on tapahtunut, niin on tämä, mistä mainitsin, että naiset ovat aktiivisempia. Lähes 2/3 vaihtoon lähteneistä korkeakoulutuksessa on naisia, vaikka osuus opiskelijoista ei ole niin korkea. Ja sitten tämä sosioekonominen tausta.
vaikkakin sit me on sanottava, että meillä on hyvä, kuitenkin kansainvälisesti vertailtuna hyvä opintotukijärjestelmä, joka tasoittaa tätä sitten. Mutta niin kun, ja sitten tämä alueellinen aspekti, että jos katsoo, että mahdollisuuksia on, mutta tulokset on sitten kuitenkin hieman siihen suuntaan, että naiset ja tytöt on aktiivisempia ylempien tuloluokkien, niistä tulevat ovat aktiivisempia ja Etelä-Suomessa ollaan aktiivisempia, niin siinä on tiettyä eroa sitten, jos katsotaan mahdollisuuksia ja tuloksia. No näistä toimista, joita olemme tähän asti tehneet tämän teeman osalta, tämä ensimmäinen vaihe toimistamme painottuu tuonne liikkuvuuteen ja erityisessä tarkastelussa olivat sitten Erasmus Plus ja Nuut Plus -ohjelmat, joissa Simo toimii Suomen kansallisena toimeenpanijana. Ja tuloksena oli kaksi selvitystä, joissa meidän lisäksemme oli mukana Jyväskylän yliopiston koulutuksen tutkimuslaitos. Ja näitä tuloksia sitten julkaistiin tällaisessa lyhyehkössä Faktaa Express-julkaisussa. Ja siinä erityisesti yritettiin nostaa esiin suosituksia oppilaitoksille, päättäjille ja rahoittajatahoille, kuinka tulisi toimia, jotta voisimme edistää kansainvälisyyden tasa-arvoisuutta. Nämä suositukset voidaan ryhmitellä neljään suurempaan kokonaisuuteen, ja kaikkihan alkaa sieltä johtamisesta ja strategioista, suunnitelmista, joihin tämä tasa-arvonäkökulma olisi hyvä saada mukaan. Tavoitteet pitäisi olla sellaisia, että tämä on huomioitu sielläkin, ja kuinka niitä tavoitteita seurataan. Ja sitten se viestinnällinen merkitys, mikä tulee johdosta, on erinomaisen tärkeä. Sitten yleensäkin viestintä oppilaitoksessa, kuinka motivoidaan erityisesti uusia opiskelijoita ja kuinka näistä konkreettisista hyödyistä voidaan kertoa, että siihen tämä piilotettu osaaminen esimerkiksi tarjoaa uusia mahdollisuuksia. Ihan konkreettisesti, kuinka järjestetään tiedotustilaisuuksia, joissa huomioidaan tämä tasa-arvonäkökulma myös. Ja esimerkiksi kielivalinnat, että myös maahanmuuttajataustaiset oppilaat, opiskelijat saa tämän saman tiedon näistä mahdollisuuksista ja ymmärtää sen heti opintojensa alusta lähtien. Ja sitten se, että on todella tarjolla myös tätä esteettömyystukea sellaisille opiskelijoille, oppilaille, jotka sitä tarvii. Neuvonta ja tukipalvelut. Tietysti hyvä ohje tai semmoinen, mihin voisi resurssien sallimissa puitteissa kiinnittää huomiota, että heikommassa asemassa olevien liikkuvuuden esimerkiksi järjestäminen, niin siihen tarvitaan hieman enemmän aikaa ja resursseja. Erityisesti voi ajatella näin, että ennen sitä liikkuvuusjaksoa, sitten sen liikkuvuusjakson aikana tukemiseksi ja sitten jälkeen myös. Hyväksi lukemisen perusteet on tärkeää, että opiskelijat ymmärtää sen ja saa siitä sitten myös hyödyn tästä liikkuvuusjaksosta. Ja sitten tietysti, mitä tulee näihin rahoitusmahdollisuuksiin, niin niitä voidaan edelleen kehittää. Ja jos ajatellaan näitä niin kuin erityisryhmiä, joilla on ehkä vaikeampi erityisesti liikkuvuuden osalta osallistua pitempiin liikkuvuusjaksoisiin, niin vaihtoehtoiset kansainvälistymismahdollisuudet voisi tulla kyseeseen. Esimerkiksi aikuisopiskelijoille pitäisi olla tarjolla lyhyempiä ryhmävaihtoja tai yksilövaihtoja. Intensiivikursseista, kansainvälisistä intensiivikursseista on erittäin hyviä kokemuksia. Ja sitten ei voi liikaa korostaa henkilöstön ja opettajakunnan liikkuvuutta, koska sitä kautta pystytään vaikuttamaan asenteisiin, osaamiseen ja pitemmällä tähtäimellä myös siihen koti- tai lähikansainvälistymiseen, joita nämä
nämä muualla olleet opettajat ja henkilöstö pystyy sitten kehittämään. No, nyt tänä vuonna on otettu toinen vaihe tähän toimintaan ja yritetty tarkastella kansainvälisyyttä sitten vähän laajemmin. Ja yritetään pitää tätä teemaa esillä, on tehty taustakyselyä, on tehty nuorille suunnattua kampanjamateriaalia, oppilaitokselle tukimateriaalia tulossa. Ja tarkoituksena on erityisesti nostaa esiin hyviä käytäntöjä ja toimintamalleja. Ja kun tässä puhutaan kansainvälisyydestä laajemmassa merkityksessä, niin tämä kotikansainvälistyminen tai lähikansainvälistyminen, niin siihen nyt ajatellaan sitten tietysti, että olisi sellaisia asioita, joihin erityisesti kiinnittäisi huomiota, kuten opetussuunnitelmien kehittäminen, opetusoppimisprosessit, mutta myös vapaa-ajan toiminta paikallisten kulttuurien, etnisten yhteisöjen kanssa tehtävä yhteistyö. Ja tämä taustakyselymme on jo ehditty tehdä. Eri koulutusasteiden oppilaitosten edustajat on vastannut verkkokyselyyn, jossa tässä nyt otan esiin tämän kysymyksen siitä, että miten tasa-arvoiseksi arvioidaan oppilaitoksen kansainvälistä toimintaa. Ja noita lukuja kun tuolla katsoo, niin erityisesti erityistukea tarvitsevat oppilaat, niin se on se kohta, jossa ehkä on eniten kehittämisen varaa. Eli pitäisi siis olla riittävästi tukea tarjolla, että sinänsä näitä mahdollisuuksia pidetään suhteellisen hyvinä ja kannustetaan osallistumaan, niin siellä vastausprosentit näyttää, että siellä oppilaitosten käsitysten mukaan asiat on sitten vähän paremmalla tolalla. Ja tästä kyselystä, jos poimitaan muita asioita, jotka sieltä nousee, no tuo johdon tuki tietysti heti ensimmäisenä, että se tahtotila kaikille pitäisi haluta tarjota näitä mahdollisuuksia. No sitten nämä yleiset paineet, jotka ehkä vaikuttaa hieman toiseen suuntaan, eli vaikkapa korkeakoulussa tämä nopean valmistumisen paine, joka joskus nähdään sitten, että se kansainvälistyminen saattaa hidastaa opintoja, pitäisi suunnitella ne niin hyvin, että ei näin tapahtuisi. Ja sitten myös se, että miten tätä kansainvälistymistä mitataan, miten sitä rahoitetaan, niin se vaikuttaa. Ja siinähän se painottuu hyvin paljon tai oikeastaan melkein kokonaan sinne liikkuvuuteen, että miten nämä kaikki muut kansainvälisen toiminnan muodot saataisiin paremmin esiin, jotta niihin sitten myös kiinnitettäisiin huomiota. Ja sitten tämä lähikansainvälistyminen, kotikansainvälistyminen, siihen pystyttäisiin panostamaan enemmänkin, ja se olisi ehkä just näiden tasa-arvoisten mahdollisuuksien kannalta tärkeä näkökulma. Ja miten tästä eteenpäin lähdetään? Selvästi työtä tarvitaan, se koetaan kuitenkin merkitykselliseksi. Ja nuo suositukset, joita tuossa lyhyesti kävin läpi, edelleen päteviä, mutta nyt vahvemmin tullut selvästi tässä kakkosvaiheessa esiin tämä kotikansainvälisyyden merkitys. Ja tätä työtä varten teille oppilaitoksille on myös tulossa erilaisia materiaaleja, webinaareja aiotaan järjestää ensi vuoden puolella. Ja tätä työtä aiotaan viedä eteenpäin ja me pystytään tätä nyt sitten jatkamaan ensi vuoden alusta isommassa kokonaisuudessa uudessa opetushallituksessa, johon Simon toiminnot myös sitten siirtyvät. Ja tuolla myös sitten on esillä tuo verkkopalvelun osoite, www-osoite, josta löydätte kaikkea tätä materiaalia, jota voitte myös hyödyntää omassa toiminnassanne. Mutta teema pysyy siis esillä ja ensi vuoden puolella palaamme usealla eri
kanavalla tämän teeman edistämiseen. Kiitoksia. Joo niin, kiitoksia Juha. Olisiko tässä jotain kysymyksiä Juhalle? No itselle tuli mieleen, että sanoit tämä kotikansainvälistyminen, niin voisitko ihan pikkasen vähän enemmän avata sitä, että mitä se on niin kuin käytännössä, mitä mahdollisuuksia se avaa, ja toisaalta kanssa, että mitä sä sen niin kuin näet tosiaan niin kuin tämmöisen niin kuin kansainvälistymisen tasa-arvoistumisen kannalta? Eli kysyttiin vähän tästä kotikansainvälistymisestä, että mitä se voisi olla ja miten sen avulla voidaan tätä kansainvälistymisen tasa-arvon tematiikkaa viedä eteenpäin. Sehän voi tapahtua hyvin monella tavalla, ja se lähtee jo siitä sitten, että opetussuunnitelmat, kurssitarjonta, kun laaditaan, niin otetaan huomioon näitä kansainvälisiä näkökulmia. Yksi sellainen asia, mitä ehkä ei ole hyödynnetty niin paljon kuin voidaan, on se, että kaikissa oppilaitoksissa nykyään alkaa olla kansainvälisiä opiskelijoita, joko vaihdossa tai tutkinto-opiskelijoina tai ryhmiä, että kuinka heitä voitaisiin paremmin hyödyntää sinä aikana, kun he ovat siellä, ja heidän kauttaan tuoda sitä kansainvälistä ulottuvuutta myös niille oman oppilaitoksen opiskelijoille ja oppilaille, jotka eivät liiku. Ja sitten henkilökunta, opettaja, vaihto on sellainen, missä varmasti on mahdollisuuksia vielä viedä näitä asioita eteenpäin, että vaikka oppilasopiskelija ei itse pääsisi sitten lähtemään ulkomaille, niin tämä opettaja liikkuvuus on hyvin tärkeä. Ja sitten tietysti, jos mennään niin kuin pidemmälle, opetussuunnitelma yhteistyö muiden maiden oppilaitosten kanssa jopa niin, että yhteisiä tutkintojakin voidaan laatia. Että siinä mennään jo sit tosi syvälliseen yhteistyöhön. Tämän tyyppisiä keinoja tulee, mutta sitten niin kuin semmoisia, mitä ei usein ajatella, mitä tuossa lyhyesti mainitsinkin, että myös kuinka hyödynnetään näitä etnisiä yhteisöjä esimerkiksi siellä omalla paikkakunnalla ja minkälaista yhteistyötä voidaan heidän kanssaan tehdä ja sitä kautta saada sitä kansainvälistä näkökulmaa myös tähän niin kuin opintojen ajaksi. Joo, kiitoksia. Tämä mikki nyt sitten toimii tai ei toimi, mutta siellä oli puheenvuoro. Niin, haluan kysyä, että minkälaisena odotatko hetki tämmöinen striiminä nyt se, niin joo. Joo, Raili Mähönen, Savonia ammattikorkeakoulusta. Haluan kysyä, että minkälaisena mahdollisuutena näet koulutuksen maksujen tulemisen Euroopan ulkopuolisten maisten nuorille? Niin, nythän korkeakoulutuksen lukuvuosimaksut tulevat tämän tasa-arvonäkökulman siitä näkökulmastahan sitä voi lähestyä hyvinkin monella tavalla, että meillä tällä hetkellä Suomessa on reilu 20 000 tutkinto-opiskelijaa korkeakoulutuksessa, ja niistä noin 3/4 tulee EU- ja eta-alueen ulkopuolelta, eli periaatteessa ovat sellaisia, jotka olisivat sitten näiden maksujen parissa, ja siellä on sellaiset maat kärjessä kuin Venäjä, kakkosena nykyään Vietnam, kolmantena Kiina. Eli tässä suhteessa, jos nyt ajattelee niin päin, siinä voi kyllä alkuvaiheessa ainakin käydä niin, että näistä maista tulevien opiskelijoiden määrät tulee vähenemään, ja ehkä olisi hyvä, jos meillä olisi jotain kansallisia tukimahdollisuuksia myös siihen, että näitä lahjakkaimpia köyhempien maiden opiskelijoita tänne vieläkin saataisiin. Se on nyt yksi näkökulma, mutta sitten tietenkin tässä on monia muita näkökulmia, ja korkeakouluthan lähtee tähän myös selvästi siitä näkökulmasta, että tämä on myös keino kehittää asioita. Tämä kävi selväksi opetus- ja kulttuuriministeriön
seurantaryhmän selvitysten pohjalta, kun kokeiltiin näitä maksuja, että nämä maksut on myös mahdollisuus kehittää opiskelijapalveluita, markkinointia ja sitten sitä, kuinka koulutusmarkkinoilla toimitaan. Eli kyllä siinä niin kuin varmaan tämän tasa-arvonäkökulman osalta niin riittää pohdittavaa, ja kunhan nyt nähdään, miten ne opiskelijavirrat sitten alkaa muotoutua, että tuleeko ne opiskelijat sitten jatkossa kovinkin erilaisista maista kuin tällä hetkellä, niin tämä on semmoinen mielenkiintoinen kysymys, että ehkä tästä tasa-arvon näkökulmasta en tässä vaiheessa ihan hirveästi uskalla sanoa. Että. Joo, kiitos. Niin, yksi kysymys. Ja Kilpien Lapin ammattikorkeakoulusta tuli viikko sitten Etelä-Saksasta. Olin siellä 10 päivää. Erittäin erinomainen oli matka ja suosittelen kaikille Saksaa uutena ja vanhanakin hyvänä maana. Mutta se, mikä minulla on kysymys, niin lähinnä aikuisopiskelijoiden ongelmat tässä kansainvälisessä vaihdossa. Se on minusta suuri probleemi koko Suomessa ja millä tavalla saataisiin heidätkin mukaan. Nuorethan käy ihan mukavasti, varsinkin Lammin ammattikorkeassa. Meillä on äärettömän hyvä tämä vaihtojärjestelmä ja toimii erinomaisesti, mutta aikuisopiskelijoiden tilanne on ongelmallinen nimenomaan tämän perheen ja sitten tämän työn yhteensovittaminen vielä tämä opiskelu. Jollakin tavalla sinne uuden tyyppinen tukijärjestelmä varmasti parhaiten tätä palvelisi, en tiedä, mutta lähinnä esitän tämän kysymyksen. No niin, tämä on ihan todella hyvä kysymys ja tämän tasa-arvon näkökulman osalta niin hyvinkin relevantti. Ja siinä pitäisi yrittää ideoida yhä uudenlaisia tapoja osallistua tähän kansainväliseen toimintaan. Että itse esimerkiksi aikuisopiskelijoiden osalta niin olen huomannut, että nämä intensiivikurssit, kansainväliset intensiivikurssit, jossa 2-3 korkeakoulua esimerkiksi tai järjestää yhdessä tämmöisen lyhytkestoisen yhteisen opintojakson, jossa poreudutaan johonkin sellaiseen näkökulmaan, jota ei ole muuten tarjolla siellä opetussuunnitelmissa, niin niistä on kyllä kovin hyvää palautetta. Ja muistan, että me ollaan myös rahoitettu esimerkiksi sosiaali- ja terveysalalla semmoista suomalais-venäläistä yhteistyötä, jossa ne osallistujat oli nimenomaan aikuisopiskelijoita, että tämmöinen niin kuin lyhytkestoisempi mahdollisuus ja sellaisten tarjoaminen on yksi vaihtoehto, mutta varmasti täytyy näitä erilaisia mahdollisuuksia yrittää kehittää edelleen. No niin, onko muita kysymyksiä? Okei, kiitoksia Juha. Annetaan aplodit vielä.